Amanda katseli vakiopaikallaan portaiden ikkunassa pihan tapahtumia. Pikkulinut lentelivät ees ja taas etsien syötävää, ja orava kiipeili pitkin kuusi aitaa käpy suussaan. Yhtäkkiä ikkunan ohi leijaili jotain valkoista. Amanda havahtui ja huomasi sitä leijailevan enemmänkin alas maahan. Ensilumi! Hihkaisi Amanda ja havahdutti muutkin talon asukit. Koko komppanialla tuli kiire ulos. Luna ja Amanda olivat ensimmäisenä ulkona. Onni seurasi perässä verkkaisemmin. Pikkupakkanen ja lumentulo olivat Lunan ja Amandan lempijuttuja, joten innostusta riitti touhuta ympäri pihaa. Kun koirat palasivat takaisin sisälle, olo oli riemastunut, joskin väsynyt. Sinä päivänä otettiinkin kunnon päiväunet.